No niin, tänään on 28. päivä elokuuta 2025 ja tehdään saimaalaisen vapaa-ajan videota. Nyt ollaan tänään täällä Taipalsaaren Kyläniemen pohjoisrannalla ja tässä laiturin päässä seisoskelee Ismo Heikkonen. Tästä paikasta vähän enemmän tuonempana, mutta ensin esittäisin ihan tällaisen peruskysymyksen, Ismo, että mikä on sinun suhteesi Saimaaseen? No, minulla on ollut hyvin läheinen suhde Saimaaseen koko elinikäni. Lapsuuteni minä vietin Peltoon kylässä ja isäni oli puoliksi kalastaja. Isän kanssa liikuttiin paljon tuolla Suur-Saimaan alueella, vedettiin rantanuottaa ja käytiin muikkuja pyydystämässä verkoilla. Ja sitä kautta on mulle tullut intohimo, rakkaus tätä Saimaan aluetta kohtaan. Ja ne asiat, mitkä minua, mitkä merkitsee mulle paljon, on totta kai se virkistyskäyttö, mutta myös sitten niin resurssien hyödyntäminen, mitä Saimaasta saa. Ja nykyäänkin mä tykkään paljon kalastaa. Mä syön kalaruokaa todella paljon. Joo. Mites nyt kun ollaan täällä Taipalsaarella, mutta tosiaan se kotipaikka se on ihan siellä toisella suunnalla tätä Taipalsaaren laajaa kunnan aluetta siellä Peltoen suunnalla. Ja sitten sinulla on vielä tällainen paikka kuin Särkilahdessa tuolla Pihlajaveden rannalla, mikä on oikeastaan vakituinen asuntosi nykyään, niin mitäs tämä paikka, tämä Salmenranta, mitä nyt täällä tutkaillaan tänään, niin merkitsee sitten elämässäsi tässä kolmikossa? Joo, mä asun nykyään pysyvästi tuolla Särkilahdessa ja se on Pihlajaveden rannalla. Se oli itse asiassa mun vapaa-ajan-asunto aikaisemmin, mutta mä tein käyttötarkoituksen muutoksen ja mä asun ihan virallisesti siellä nyt. Ja sitten kun tullaan siitä tähän Kyläniemeen, miten tämä liittyy nyt minuun. No itse asiassa mulla on tavallaan juuret täällä Kyläniemessä. Mun isän äiti on syntynyt täällä. Ja sitten, että miksi mä olen nyt täällä tällä hetkellä, niin vuonna 2009 mä ostin metsätilan tuosta Ojatsunsaaresta. Ja mä oon käynyt siellä monena kesänä, syksyllä tekemässä metsätöitä, polttopuita tehnyt, raivaustöitä tehnyt ja mulla on se vaatimaton laavu ollut sitten tuossa rannassa ja siinä on ollut yötä, joskus 10 asteen pakkasellakin. Ja nyt viime syksynä mä aloin sitten rakentaa tänne vähän parempaa infrastruktuuria. Eli mulla on nyt tuollainen aitta tuossa, missä on kamina. Siinä pystyy sitten viileälläkin säällä yöpymään. Ja sitten seuraavaksi tavoitteena on tietysti ruveta saunaa rakentamaan tänne. Ja nyt tämäkin kesä on ollut aika kiireinen, en ole kalastamaan oikeastaan päässyt. Mutta josta syksyn mittaan ehtisi vielä kalastamaan ja kokeilla, josko täältäkin saisi muikkuja. Joo. Onko tällä paikalla vielä niin rauhallista mielestäsi? Muistan, kun kerroit ja haastattelussakin taisi tulla esiin se, että siellä Särkilahdessa Punkaharjua, nykyistä Savonlinnaa, niin on vielä hiljaisempaa ja rauhallisempaa ja vähemmän esimerkiksi vesiliikennettä kuin täällä Kyläniemen suunnalla, niin täällä ei kuitenkaan sitä kuin tässä ihan lähistöllä niin häiritsevästi saakka ole tällaista moottorin melua tai vastaavaa. No siellä Särkilahdella, niin sehän on Lahti, Särkilahden selkä, mutta sehän on Lahti, eli siellä semmoista läpikulkuliikennettä, siellä laivareittejä ole niin kuin sillä alueella. Että se vesiliikenne on niin kuin lähes olematonta, että jos siellä 1-2 venettä näkee päivässä, ei yhtään enempää. No, täällä on tietysti tuo syväväylä menee tonne, mutta se on niin paljon kauempana, niin ei se liikenne häiritse täällä oloa laisinkaan. Aivan. Että totta kai sit jos me mennään
taas noiden taajamien kaupunkien lähelle, niin siellä on enemmän sitä vesiliikennettä. Semmoisessa paikkaa minä en kyllä viihtyisi. Joo, mutta tämä on myös ikään kuin sitä saimaalaista sielunmaisemaa, sitten tämä Salmenranta tänään. Kyllä, joo. Kesän lopulla 2025. Joo, minä olen kyllä ihastunut tähän paikkaan. Itse asiassa mulla on tosiaan ollut tämä pitkä, ja nyt vasta niin aloin rakentamaan tänne. Selvä. Kiitoksia paljon, Ismo. Joo, Päätetään kiitos. tämä tähän.